Huomenta. Hyvää sunnuntaipäivää kaikille. Niin Korpi Oskari nyt uutiset tekee täällä pihalta, niin kun lunta sataa viime yönä. Ihan tullut mukavasti. Mitähän lie? Joku 3 senttiä on lunta. Ja, kyllä se talvee suunnittelua, mutta niin. Minäpä tässä näitä korpiuutisia nyt toimitan ja katsottapa ensin sää, niin minäpä näitä lehtiä kahtelen tässä, niin eilen luppaili, että vettä saattaa, mutta lumeksihan se ruoja muuttuu. Mutta tännähän tuo näyttäisi, että se lämpennöi tässä ja iltasella näyttää vettä sataa ja aamu yöstä saattaa mennä pakkaselle ja vähän lunta tulee. Kyllä se aika koleata alkaa olla yönsä. Mutta ei tätä ihan tarkkaan nyt tiedä, miten tämä menee. Näyttää tämä vähän epävakkaista näyttää tuo ilmasto olevan. Joo. Kyllä se siitä rupeaa talven teikko. Joo, niin minä olen tässä puuparatsin piha-alueella ollut. Meillä on täällä perinnepyrkkiä, tuolla on pahkahuone, joka ei tietysti näe. Mutta minä olen kerännyt tänne kaikenlaisia puukäkkyröitä, kun silloin kun ei pääse vehtään, niin pitää sitten katella omalta pihalta näitä. Kissakin on säilynyt ihan ehjänä ja terveenä, niin tänä aamuna laskin ne ulos ja nyt sitten 8 maissa sisälle. Ja eikä ole minkään elämän jälkeen nähty piha-alueella. Ei ole villieläimiä hyökälleet ollut täällä. Mutta minä tykkään niistä kaikista käkkyräpuista. Minusta ne on kauniita. Kauniita kapoja. Metsä tuli tämä tosiaan. Mä oon nyt toinen. Tässä oli muutama viikko sitten tuli lunta. Lunta suurin piirtein samalla keinoin. Nyt toisen kerran. Mutta kyllä se niin lehdet näyttää, että se tämä lumi lähtisi vielä. Mutta saattaa se vielä sattaa kiinni. Minä pikkusen käännän tätä tänne päin, tätä kameraa. Joo, kyllä täällä on mukava tallustella. Tämähän on vanha kansakoulu. Räsimäen entinen kansakoulu, tämä meidän paikka, missä me asustetaan. Tämä on joskus 60... Hetkinen. Joskus, olikohan se 60-luvulla loppu tämä koulu tästä. 19 on rakennettu tämä talo. Vanha pihapiiri. Täällä ne on koululaiset hypeilleet täällä pihaa. Niin kuin minä nyt hyppelen tässä, mutta en ihan tai niin nopeasti hyppäillä kuin nuoret koulut. Niin, minä tarkemmin, niin vielä perinnepiirissähän on vanhoja esineitä kerätty. Siinä on monta tuhatta kappaletta maaseudulta puutokaupasta etupäässä kerätty. Ja sitten on pahkahuoneessa pahkoja kerätty. Semmonen on. Ja kylältähän ei ole mitään erikoista tuuli, mutta kaikilla on vissi hyvää tahtoja. Ne ovat nyt terveenä ja eikä ole mitään riitä, kun ei kukaan soittanutkaan. Niin, soitti ja se naapuri isäntä yhtenä iltana sanoi, että hän saunassa, mutta eipä muuta ole sitten semmoista. Niin minäpä kierrätän pikkasen vielä tätä kameraa tässä. Kierrätän, niin tässä on meidän päärakennus on tässä. Niin se on semmoinen kookkaan näköinen talo.
se on tota... Tämä on vielä harjoittelua tässä minulle tämä homman kanssa. Siinä on pääportti, mistä tullaan me sisään. Niin, nämä jalat linkussa, kun se sitten vettää toisiin. Saa nähdä, mikä tästä videosta nyt tulee. Mutta se tullo semmonen kuin tuu. Tuossa meillä on tuo... Tehtiin applikaatille oma mökki, kun jos sähkö katkii, niin saadaan äkkiä virtaa siitä. Se on tuommoista pintoista tehty. Joo, tämmönen nyt raportti täältä meiltä ja tota... Ei katsota muuta kuin sunnuntain vietto ja kaikkea hyvää kaikille immeisille ja tota... Nähdään sitten huomenna, kehitellään jotain uutta. Kiitoksia!